Sodankylän kotipaikkana ihana, sijainti on aivan mahtava. Tuntureita on joka puolella, että sama mihin suuntaan lähtee, niin löytää itsensä tunturista. Sodankylässä arki sujuu hyvin, ihan niin kuin missä tahansa muuallakin. Täällä on tosi hyvät palvelut. Täällä on pankki, ruokakauppoja, erikoisliikkeitä, uusi terveyskeskus, koulut, kaikki löytyy niin kuin muualtakin. Sodankylästä löytyy töitä, monta alaa, jos alkaa selailemaan, että mitä töitä löytyy, mutta mä oon sitä mieltä, että tekevälle töitä löytyy aina, ja jos ei justi ole tuolla jossain duunitorissa tarjolla sitä, mitä haluaa tehdä, niin perustaa yrityksen. Täällä on kyllä semmoisia, mitä mahtuisi kyllä joukkoon vielä. Sodankylästä löytyy kyllä vapaa-ajalla tekemistä, vuodenajasta riippumatta, retkeilyä, hiihtoa, erilaisia liikuntajuttuja, käsityöpajoja ja vaikka mitä. Sodankyläläiset on ihania, tosi avuliaita ja ystävällisiä. Aluksi ehkä vähän tarkkaillaan, mutta sitten kun päästään tutustumaan, niin on kyllä mahtavia tyyppejä täällä. Tuu säkin Sodankylään!